No niin, terve vaan kaikille. Tässä oltaisiin Pellan kanssa käppäilemässä kohti tuota Venenevaa. Lähettiin tämmöiselle pienelle yhden yö kevätretkelle tänne minun lähisuoerämaahan. Ja tarkoituksena olisi tosiaan yksi yö täällä maastossa taas viettää ja vähän katsella, näkyykö muuttolintuja ja muuta elämää. Mutta tervetuloa Völjyyn. Katsotaan mitä tällä reissulla keksitään. Täällä avarimmilla paikoilla tuulee. Lintuja on ihan mukavasti. Kurkiporukka tässä pyörii ja sinisorsilla poikaporukka on mikä kanssa ja muutama joutsen. Vähän saanut jopa videollekin vilauksia aina niistä, mutta arkoja on. Meidän leiripaikka olisi aika lailla tuon suon toisella puolella. Siihen joskus puoli kilometriä suurin piirtein. Mutta tosi vetelä rimpi on tuossa, että ei puhettakaan, että siitä päästään läpi menemään. Niinpä jatketaan tätä Kuivanmaan laitaa tästä. Ja tuolla näkyy jo vajaan kilometrin päässä sitten menee tuommoinen mehtäjuotti tai vähän kuivempi suopätkä korpi tuosta, mistä päästään sitten tuohon suosaarekkeeseen. Tämä on vähän tämmöstä suohyppelyä tai tämmöstä saarihyppelyä täällä. Jaha, jäähänkö me Pella tähän? Tähän ei. Tuo teltan.
Viikkoa vaille valmis alkas olemaan leiri. Teltta on pystyssä. Mulla on taas tämä mun Ringstitch 2 käytössä tällä reissulla. Sitten mulla on uusi Rabin makuualusta, tyyny. Ja sitten tänä aamuna sain valmiiksi, en yhtään viime tippaan, niin uuden mallin näistä minun retkipeitoista. Katsotaan miten pärjätään. Aika kylmää yötä lupasi ensi yöksi, niin saattaa olla siinä, että pärjätäänkö. Tällä reissulla ei hirveästi ruoanlaittoon panosteta. Syön näitä, mitä jäi tuolta Sevettijärven reissulta, ruokia ylimääräisiä, niin ne poisa. Mihinkäs asti häneen pitää vettä laittaa? Vesi täyttyy viivan mukaan. Tuussa. Tähän sinne lämmittää päin. Siinähän on saikkavesi valmiina. Sitten pikkusen lämmäytetään vielä, kunhan on syöty. Niinhän sitä tuli syöpästyä ja saikat juotua. Tässä vähän aikaa istuskelin ihan tuossa teltassa ja menisin nukahtaa, mutta en antautunut siihen. Kello alkaa olemaan 8. Tässä pitäisi pikkuhiljaa ruveta tuuli tyyntymään ja illalla lintujen lentää. Tuossa vähän kuuluu joutsenten ääntä, niin lähdetään kohta käymään tuossa takapuolella. Siinä on, tai tämä saari on käytännössä, että iso suo tuossa, pikkusuo tuossa ja iso suo tuolla takana. Eli ollaan isojen suoitten ympäröimänä kokonaan. Ja lähdetään käymään tuossa takapuolella vähän kattelemassa, mitä siellä näkyy.
Kyllähän täällä aika hienot maisemat on. Muutamia kurkia on tuolla toisella rannalla. Ja muuta ei näy kyllä mitään elämää. On tainnut lähteä kaikki vesilinnut jo nukkumaan. Tuulen kohinaa ja satunnaiseen lintujen ääneen lukuun ottamatta, niin ei täällä kyllä mitään muuta kuulu. On mukava, että kodin vieressä tai tällä lailla näin likeellä on näin tämmönen erämainen paikka, mihin pääsee vähän rauhoittumaan, ja pitää kyllä jatkossakin enemmän tätä hyödyntää. Tää kuitenkin vielä monta kolokkaa täällä tutkimatta ja hieno paikka, niin ilman muuta tehdä tämmösiä yhden yön retkiä alueelle. Ruuat on siellä. Niin on. Sehän oli kuitenkin... Pois. Ui. Älä tule siitä välistä. Sehän meinasi tulla kylmä yö. Se illalla tyyntyi aivan kokonaan. Ja senhän tietää, että kun paka tyyntyy, niin se sitten pakastuu. Ja olikin se kylmä. Mutta onneksi otin teltan mukaan. Mä ensin mietin, että lähden laavukankaalla. Mutta aloin sitten miettimään, että jos tuuli käypi, niin tässä meikäläisen vaivassa, niin parempi ottaa kyllä teltta tälle, jos ei aivan varma ole. No, eihän nuo peitotkaan ole kyllä nollan pintaa suurin piirtein rajattu. Mutta onneksi teltta lämmittää, pella lämmittää ja vaatteita oli paljon päällä, niin hyvä oli kyllä sitten nukkua. Ja ihan pari kertaa heräsin siihen, että vähän paleasi. Mutta sekin oli siitä, että kun olin pyörähtänyt silleen, että peitto oli lähtenyt pois päältä. Ja sai kuitenkin aika hyvät yöunet. Ja hyvä patja auttaa kyllä tosi paljon. Aivan täydet yöunet nukuttiin. Nyt keitellään vähän vettä, saadaan ruokaa tehtyä ja sitten teetä juotua ja ruvetaan tästä pikkuhiljaa sitten laittamaan kamppeita läjää. Mutta ei mikään kiire ole nyt tästä lähteä.
lähtee kotiin alta. Nyt lähtee kotiin alta. Näkyy oleva entisten retkeilijöiden jälkiä täällä luonnossa. Keräillään näitä pois. Hetki on vaan kivillä. Peitelty. Voi että se on lasipullo. Raato, niin sitä mä en voi ottaa mukaan. On tuota muovipussia niin paljon kuin saapi. Näähän ne vähän tympeitä. Tympeitä on täällä. Nyt on vähän peittää, että siihen ei kukka jalkaa survosi tuohon lasisirruihin. No. Nyt se on puhtaampi tämä paikka lähtiessä, että pitää tulla. Mitä sinä hiippailet? Mitä sinä hiippailet? No niin, lähet. Tunteroinen, olisiko kävelty leiristä aika lailla. Tämmönen pikkuinen suopätkä, niin tahtoo välillä vähän puhalluttaa. Melkein heti kun leiriltä lähettiin, niin suon toisella reunalla oli mehtäpeuratokka. Ei iso, mutta kuitenkin. Mukava nähdä aina peuroja. Kyllä niitä melkein täällä joka reissulla näkee, että ilmeisesti kanta on ihan hyvä täällä. Eivät olleet vielä vasoneet, että aikuisia oli kaikki. Ja nyt tultiin tässä, niin tämmönen tosiaan pikkuinen korpipätkä, niin näkyy höyhellä ja vähän suolia. Kanahaukka siihen teeren tappanut. Kanahaukka melkein 100 varmasti, kun se tuo aina vähän jonkun nyppylän tai kiveen tai kannon päälle yleensä saaliin, missä se syöpi sen sitten. On siinä joku muukin käynyt, kun siitä on hävinnyt jo kaikki luut ja muut. Ja pikkuinen. On sorsa. Minä että teeren tappanut, mutta tämähän oli sorsan nokka.
No kato. No niin, oi joo, untumahan tuossa on. Mikähän sorsa lienee? Ei varmaan sinisorsa on liian pieni. Elää pyöri pahahenki niissä suolissa siellä. Pella! Pöljähän sinä oot. Ja pöljien pöljä. No, minkäpä se koiran luonteelleen mahtaa. No, jatketaan tästä matkaa. Ja joskus semmonen kilometri suurin piirtein enää siihen tien päähän tai uran päähän, niin vaihdellaan kengät ja käpsytellään autolle. Siellähän oli kengät vielä maastokätkössä tallella. Eiköhän kuulkaa ihmiset, tämä reissu alaa olemaan aika lailla tässä. Mä vaihan kengät vaan tuossa kiveellä ja jatkaa sitten tätä uraa takaisin autolle asti. Mutta mukava pikku rento reissu. Pääsin vähän lataamaan akkuja ja olemaan luonnossa Pellan kanssa kahdestaan, niin se tekee kyllä aina hyvää. Mutta kiitoksia kun olitte Völjyssä. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Heippa!